on Antti Svan. Me ollaan nyt Pajupurolla täällä niin kuin kotipaikalla. Me ollaan täällä nyt, kun tää on itselle semmonen tärkeä paikka, että itse saanut täällä lapsuuden kasvaa ja viettää. Ja täällä on paljon asioita tapahtunut ja vähän niin kuin koko elämä alkanut täällä ja toivottavasti ehkä jatkuskin. Saarijärvi on mun mielestä kiva paikka. Täällä on semmoista mäkiä paljon ja järviä. Mä itse tykkään tämmöisestä monimuotoisesta maastosta. Sitten tietysti kun täällä kasvanut, niin tähän jonkinlainen tunnesidekin sitten ehkä kehittynyt. Tällä hetkellä on metsäkoneen kuljettaja. Tulevaisuuden suunnitelmista nyt ainakin kehittyä tuossa nykyisessä työssä, mitä tekee hyväksi. Ja paha mennä vielä sanomaan, että vielä on ehkä vähän se hakusassa, että mitä sitten haluaa esimerkiksi 10 vuoden päästä tehdä. Mä oon Otto Kuusimäki ja me ollaan nyt Saarijärvellä liikelataamolla. Me ollaan täällä sen takia, koska tää on niinku mulle oikeastaan toinen koti ja tää on niinku semmonen koko kansan olohuone, jossa voi harrastaa, käyttää baarin palveluita, käydä kuntosalilla, viettää elokuva-iltoja, tulla katsoa stand-upia ja tehdä niinku ihan kaikkea samaan katon alle. Mä oon tällä hetkellä yrittäjänä täällä Saarijärvellä. Vuosi sitten osti oma yrityksen tuolta edelliseltä omistajalta. Mun yritys Powermind Oy, niin me tehdään isoille teleoperaattoreille, metsäyhtiöille ja sähköjakeluille, verkoille, niin elektroniikkahuoltoa niin kuin teholähepuolella. Ja mä tykkään niin paljon tästä paikasta, Saarijärvestä, niin mä haluan olla mukana kehittämässä tätä eteenpäin ja tuomassa oman yrityksen kautta lisää työpaikkoja ja niin kuin innostamassa porukkaa asumaan tänne ja jäämään asumaan tänne. Mä oon Monttani Oona ja me ollaan tässä Matosalmesilla eessä. Me tultiin tänne, koska mun mielestä tää on tosi kiva paikka ja mä haluan niinku näyttää millaista täällä on. No mä monesti tykkään käydä täällä lenkkeilemässä ja sitten välillä tulee hengattua ihan vaan kavereitten kanssa. Ja niin kun, tää oli varmaan semmonen ensimmäinen paikka, mitä mä näytin mun veljelle, kun mä esittelin sille Saarijärveen. Tällä hetkellä mä oon just aloittanut lukion ja sitten siinä sivussa harrastelen jääkiekkoa ja käyn kuntosalilla ja sitten kaikkea muuta, mitä ehtii siinä sivussa, kaiken maailman projekteja. Saarijärvi on tosi ihana paikka. Täällä on tosi ihanat ihmiset. Ja mä oon nyt täällä reilun vuoden vasta asunut, niin varmaan niin kuin paras paikka asua, missä tähän mennessä on ikinä asunut. Olen Hanna Hänninen ja olen 16-vuotias ja asun Saarijärvellä Lannevedellä. Me ollaan nyt Saarijärven urheilukentällä tässä jäähallin luona, koska pelaan itse jääkiekkoa. Saarijärven kiekkoleidit joukkueessa pelaan ja meillä on 2 kertaa viikossa treenit ja me käydään välillä turnauksissa pelaamassa. Mä opiskelen Saarijärven lukiossa ja Pokella Tarvaalassa. Teen 2 tutkintoa ja opiskelen maatalousyrittäjäksi Pokella. Tulevaisuuden suunnitelmat on vielä vähän auki, mutta mun haaveet on se, että mä saisin joko ryhtyä urakoitsijaksi tai sitten pelata golfia ihan ammattitasolla. Saarijärvessä on hienointa ihmiset ja esim. Mun kaverit ja sitten tää paikka. Tää ei ole ehkä niin iso paikka, mutta tää on kaunis ja mukava asua täällä.